No niin, jatketaan slaita. Slaille oli se joku neula tehtävä. Niila, mitä se nyt sanotaankaan. Mennään sinne. Onko sulla vesiputouksen luona? Joo. Taitaapa olla. Taitaapa olla. No otapas nyt siltä ne rahat siitä. Mä oon sillä arvoisin, että jos tää nyt vaan osais mennä. Hopea kynä. Okei, ton. Jee! Se vaan vartija. Kattoo sillä huas. Pitää seurata luultavasti. Siinä yksi vartija. Tapposen siitä heti. Sillä on ihan reilusti sillä. Sap. Apua! Mä hoitelen ne kaikki. Minne, minne, minne? Kerro, kerro, kerro. Miks minä pitää kiertää tälleen, kun mä tiedän missä se on se sisäänkäynti, että pitää kiertää tällä. I don't even know. Mä oon samassa paikassa. Hidas. Ei mitään, miksi se ei ottanut? Venaa, jesse venaa. No, minne mennään, minne mennään. Are we there yet? Et nyt tuu. Are we there yet? Häh? Mä olisin voinut mennä vaan tosta. Kakka. Ja siinä. Ykösellä. Jaa. Mähti maan alle. Hyvä juttu. Aha. Siinä se on, just niin kuin Niila sanoi. Glockbergin sydämen laskemiseen tarvitaan tuolta ohjausrasiaa. Mutta se on lukittu ne välit. Mihin asti sä minäisit mennä? Kaksi avainta. No tähän on ihan helppo nakki. Kai se tänne asti tuu. Älä nyt. Käänny. Hyvä, ettei tuu tähän sisään käynyt luo yhtään käymään. Kääntyy siitä mukavasti.
se ei tukkaa tänne. Mitä se nyt tähän tuu? Tähän on tää paikka. Jos toi nyt vartija saa liikkua tosta. Ei luultavasti. Ei, minne se nyt meni? Onks se tosissas? Kuolen. Ei, se menee tänne takas. No, minne mä tästä nyt menen? Voisin kuolla mieluummin. Kun jäädä tähän. Minne mä tästä lähden? Tonne kai. Mä oon täällä toisessa paikassa. Siitä laika paus. Oh snap. Pitäis päästä tänne ylös vaan jotenkin. Moi. How's it going? No, pitikö se nyt kuulla? Kaikki putoo tonne vettä. Odellaan nää vartijat pois, niin ei tuu. Jahas. Hetkinen. Tänne. Siis hetkinen. Se on tuolla. Mitä mä nyt tonne pääse? Miten ihmeessä pääsin takas tonne? Mä tapan itteni ja aloitan tän alusta. Mä en jaksa alkaa säätää. Heippa. Kyllä on paha pudotus. Menen suoraan tästä. Aha, se ei mennyt mihinkään. Se on aika kauan niinku tossa. No. Eikö jää vaan saanut sen, mun ei tarvii ottaa sitä siltä. Pitääks mun... Joo, mä kierrän täältä. Joo, joo. Eiku, wait a minute! Eli jostain syystä toi lopetti kuvaamisen, en tajua mistä. Mutta kuitenkin mä sain ne avaimet ja pääsin tänne vinssille ja nyt mä saan ton tosta. No tää meni ne vartijat katos. Ah, mun vieressä on koira, se varmaan mainoi jotain, että toi lopetti to. En mä tiedä. Mutta en mä menettänyt paljon, onneksi huomasin ton. No niin, sain sen sydämen. Okei, eli se on operaatio Märkä tiikeri. Se on sitten seuraavassa jaksossa tätä Let's Playtä. Sen jälkeen alkaa tää, mikä se hämähäkki tyyppi
Mä en muista sitä, mutta kuitenkin. Heippa.